Ihminen kulki ihmisen kanssa. Ihminen kulki ihmisen kanssa. Ihminen pieräsi etanan nokka. Ihminen! Minä olen etanan poika. Vittuako mul jotat? Etanan poika on tässä. Hello everybody, it's Sunday. Sunday, and this is the Doc, the Black Merchant. Hello Doc, how do you do? How is the day? How have the day going? What are you doing? What are you doing? Se on sunnuntai. Sehän on sunnuntai. Vilkastapas pihalle, mitä siellä näkyy. No vittu, eihän teillä enää mitään, perkele. Nyt melkein arvo, nyt kohta kysyy joku multa seuraavassa mielipiteitä. Mitä mieltä oot, kun Pentti Kurikan joku kurikka, niin voitti euro. Piässä Euroviisuja edustamaan, niin minä voin tähän vastata nyt ihan heti, että ihan sama. En seuro. Enpä juurikaan Euroviisua seurannut, niin mulla nyt on ihan sama, kuka siellä on. Kuka siellä on vinkumassa, että tota... Ja olipa kuka tahaa, annetaan kaikkien kukkien kukkia. Sitäkin multa on kyselty viime aikoina, että mitä mieltä oot tota, romaaneista. Romaaneita vastaahan mulla ei ole mitään, että tota... Ei mulla on mitään romaaneita vastaan, että minä tunnen romaaneja. Mulla ei ole mitään. Tumma ihosia vastaan, ei ole mitään. Ei keltaisia. Annetaan kaikkien kukkien kukkia. Ei homoja vastaan, ei lesboja vastaan. Mulla on ihan sama, mennäkö lesbot ja homot ja naimissiin. Että tuota... Annetaan kaikkien kukkien kukkia. Näin se on. Ottukara paljon semmosia mieti. Ei oo... Tää on vaikka transistiittiä tai vittu leiripoita, niin ei oo mitään vasta. Jos ne haluaa olla semmosia, niin ne suap olla minun puolesta semmosia. Se ei oo minun elämästä pois. Itse asiassa kun tää leiripoita kahtunut taimassakin, kun on kuvia, niin nehän on paikoittain paremman näköisiä kuin suomalaiset akat, että en tiedä, saatais se pikku päässä, niin pallit vaan liimmos kiinni. Pallit vetäis vai Jesarilla mahoa vasten kiinni, niin kyllähän se menis painas persen reikkä. Vittu leidipoita painas persen reikkä, niin en minä tiedä, ei katse, suottais katse männäkki. Että tuota. Semmosta meininkiä se tahtoo vähän olla, että... Mutta hei, tuossapa on muuten seuraava elokuva, mitä suosittelen. Fruitvale Station. Vittu tuon näköinen elokuva, niin... Tuo on tosi tapahtumiin perustuva elokuva ja tuota... Se kertoo tuommoista tummaihoista kaverista, joka poliisit ampuu Amerikassa. San Franciscossa. Tuota niin... Kertoo se, niin sen viimeistä päivästä ja niistä tapahtumista. Se junalla sitten matkustaa ja tuota, siellä tullut tämän mustan pojan kimppuun käyvää. Käsirysi tullut ja tätä vettän turppa. Ja sitten seuraavalla asemalla ne tämän mustan kaverin vettävät sieltä junasta pois ja sen kaverit. Ja löivät käsiraattoja. Ja tuota, poliisi ampuu. Eli tämä kaveri kun on sitten käsiraavossa muassa, niin poliisi ampuu sitä selkeä. Eli käytännössä ne telottaa sen. Telottaa sen ja tuota... Ja se poliisi saa siitä taposta. Oliko se ensimmäisen asteen tappo vai mikä se olikaan nyt, niin... Tuomittiin siitä. 11 kuukautta on se poliisi ollut tuota... vankilassa ja pääsi pois. Että tuota, kyllä se Amerikassa... Ihmetyttää varsin niin kuin Amerikassa. Ei siellä näköjään poliisien tarvii istua. Kyllä se niin kuin normaalissa tappauksessa Amerikassa, niin jos sinä tapaat jonkun, niin se on elinkaatinen. Tai jos tuo tappas on ollut toisinpäin, että tämä tumma kaveri olisi ampunut poliisi, niin se on ihan varmaan koko elämänsä istunut vankilassa.
tai jossa osavaltiossa on jopa kuolemantuomio. Niin kannattaa katsoa, se on tosi tapahtumien perustuva. Fruit Valley Station. Tämä minä tajan tilata kyllä nyt tuohon moddiin, tuohon. Tuohon E-Grip-moddiin minä tajan kyllä tilata tämän nyt, mihin pystyy tämän itse tekemään, tämän setupin. Vähän kökköjä ne valaamisvastukset, että vähän, niin kuin tuossakin niin joku taas sanokin, niin vähän tunnustaa, että se vähän kärähtää jopa. Minä voin sitten näättekin videolla, kun minä siihen on toisen niin moddiin, niin siihen tankkiin, siihen Kangerin tankkiin sitten. Siihen kun tullut se setupi. Minähän olen siihen setupin tehnyt, niin kyllä sehän ne höyryt muuttuu ihan erilaises. Ihan erilaises, että ottaa kunnolla antaa sitä vonkua, että kyllä ne valaamisvastukset niin tahtoo aika persistä olla ja toiseksi ne on kalliita. Blackmoria on mennyt muuten tuonne päivystämään. Mennään aina tuonne eteen, se AK on itse nuo ovet ja tuolla se päivystää nyt. Nyt kun minä nousen tästä ja lähden tuonne päin menemään, niin kahtokkeepä vaan, niin se tullaan pois sieltä. No, mitä sinä olit siellä tuossa päivystämässä? Niin. Immesille siellä aina muriset ja äriset, kuule oven takko. Onko kukka muuten huomannut jollain videolla, kun Bruno itse aikaisemmin tämän oven näin, niin tänne eteeseen tullaan semmonen valokeila. Ja joillain videollahan se, kun minä tuossa ulkonakin on itse aaki ja tämä ovi. Kirjeet! Elikkä huomenna sitten... Bruno, ei lähetä nyt tule härkön. Niin huomenna sitten... Huomenna lähtee sitten, kun on se Facebook-armatorista tarvasta, niin loput kirjeet liitenteeseen. Oon minä näitä laittanutkin osaan jo, mutta huomenna lähtee sen loput. Montako tässä on vielä? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. 9 kirjettä vielä. Ja. Eipä tässä tämä kummasempia. Iloitkaa ihmiset elämästä, iloitkaa! Huomenna on maanantai! Vittu, minä lähden käymään kirpputorilla. Minä käyn ostamassa etanoita. Minä kiinnitän niitä rintaan. Minä olen vittu etanan syöjä. No niin. Voi eiköhän me Bruno nyt ole tätä videopakettia. Tässä muuta tulee mitään, saatana.